Harmi, että sillä on poikaystävä. Ei voi olla mahdollista. On. Jos on sen verran rotan aikana, se ei oo este eikä hidaste, se ei oo mitään. Ei oo este, ei. Se ei oo mitään verrattuna Prinssi Ehmediin. Ei. Siis yksi vitun läskimuija, jota ihan helvetin ruma ja mutu gleisaa sitä nyt. Ei, sä et puhu siitä noin. Overprotective boyfriend. Ammu niitä, niillä on oma whippi. Niillä on oma whippi. Oi jumalauta, tuolla on Fortress. Hyppää whippiin mutu vitu vamppi. Hei, yksi nokattu low. Yksi nokis. Alhaalla kans vitusti meihemi. Nokkasin toisen. Tuolla on yksi. Nokkasin taas. Nokkasin taas. Mä menen buskeen. Saatiin nää jotkut ainakin. Tuotteja, siis vittu joo kuoli. D-O-double-G. Oo hiljaa, onko tää tällä nyt yksi paremmin? No yksi niistä. Boy! Rocket launcher! Oh my god, sillä RPG. Mä kuolen. Oliko fiksua, Arni? Oliko fiksua? Ei vittu sulla mitään masilvoja äijä. Mä crackasin sen 2 kertaa. Voitteks tulla vaikka jees? Täällä on yksi crackki. No. Tiedätkö mitä auttaminen on? Ei kuulu mun kategoriaan. Vittu mä Hei se lähti tuolla vittu riftillä. Hei Lauis. Yksi nokki. Hei Lauis. On puskea. White. Ihan vittu white. Hei Lauis. White boy. Arni, mä otan se kortti. Hei Lauis. Se puskeamaan, se ei vittu on botti. Se ei oo botti. Se ei oo botti, Arni. Toi oli eri äijä. Siellä oli kaksi. Crack vaittiko? Ai helvetti, toi ampuu hyvin. Mä oon 20. Nokki. Hei Lauis. Mä haluan lootit. Kiitos. Oh my fucking days! Mut nussitti. Very nice. Hey Lauis, I need some more HP. Here is your heals, Peter, you fat f***. Hey Lauis, would you mind closing the door? Kill yourself, f***it. This guy is dumb as fuck. Oh my fucking days. Jengi ei koskaan jeesaa. Jengi tulee nyt jeesa. Varje, mua vois tulla jeesaa. Ei kyllä vittu. Muakin voi tulla. Älkää puhuko, kun teidän tilanne ei oo yhtä paha kuin mun. Älä puhu, jos sä et tiedä mun tilannet. Quote of the day. Quote of the week, vittu. Niin Kista, mikä on quote of the day? Jotkut ländää high groundiin, mut joittekin pitää buildaa sinne. Jumalauta. Jengi, sä ajekte. Sä oot Kingin vittu varmaan. Yes, King. You ain't ready for this, man. You ready for this, yes, King? Dog is fucked up. Oh! Ei, se rakas, mulla lakaa! Mä vann! Tää on niin fucked up! Ei, kui Kista antaa mulla Kingi, mitä vittu? Älä mä pakko. Ai vittu, sä oot huoro! Mitä? Shotgun! Et sä jaksa, kun Kista antaa mulla se peli, mitä vittua? Joo! Tää voi testi, man. Tää on yksi HP. Ei pitää vielä! No niin, varokista. Ensi roundi. Level 3 pahoinpitely kautta raiskaus. Ymmärrät sä ensi roundi. Lähet huikkaa legit. TD mun ruissa shorty. Hei! Tää on fucking like muutakaan atomic bomb. Niin mä serkku. Ei, se on niin vitu kuuma. Ja mä yritän, ei Kista kerro mun vähän muista vain ikäni. Mitä mä yritän. Kista ei sover voi. Nope. Mihin sä lähit äijä? Huono! Hei Kista, älä nyt vittu tuu nyt! Come back. Mitä puuttelus mua? Toivon! Vittu Greg! Aksu, muistat sä silloin joskus sun planeella? Kun mulla oli just tullut lasit ja mä olin ihan vittu vammaisen näköinen. Mua ädäs se joku muija se muistat sä se ketä se on se sama kenellä Trevor on puhunut. Se on just se. Mä olin joskus se. Onks se? Ei. Mut muistat sä? Siis se ädäs mut 5 minä meni mä sain kuva. Se oli legit. Joo.
Joo mä muistan jo cap, toikin sai cap! Ei mut se oli kyllä keläs vittu, me oltais silloin vittu kutosluokkaa ja 7 me otettu. Se oli silloin ihan vittu hype. Et se we got the system mä olin ihan vittu, et se vittu mankelis. Ai jaa vai. Mut et se me oltiin kiistaa vittu jumala, missä me ollaan. It's over. Se disconnectas just sen takia, että vitus lämmö. Yes! Yes! Axel! Hyvä nestori! Vittu lopeta kistaa! Just näin. Ei kuulta, ja silläkin, kuva vaan niinku, nää paljon niinku pelat Fortnite niinku näitä squadeja, tiiätsä, kuva vaan aina materiaalia, ja niistä on ihan varmaan toi hyvä. Näin se over forkista. It's over, ai mitä?! Mä ostanut kaupassa aina aika usein tän viikon aikana niinku mättiä, niinku kallamättiä ja lohimättiä, se on ihan vittu hyvä. Se maistuu vittu jännältä, mä tykkään sen. Maistuu lesbodus. This what you happen to Iraq on the spot vittus, Free Palestine. Ei, Irak! Siis toi on legit autis. Oh, suck my dick man, suck my dick man, suck my dick man, fuck boy. Fuck boy, yksi elämää, you fucking dog boy. Mitä helvettiä? Vittu mä tapasin kista, mä tuun tekemään vittu, mä sprayan sut sikin niin vittu leveä, et sinne mahtuu 3 vittu keskiin kyrpää, ymmärrät sä vittu. Mä jaksan enää yhtä tätä vittu poraamista. Mä jaksan enää. No, mä en kuuntele TVtä. Mut kuuntelet sä Aladdin? Mä kuuntelen vittu, miksi sä mulle kadeeni, miksi sä mulle liini. Ei vittu fuck else, ihan vammaisia. Ei siis niitten lyriikat on niin täyttä paskaa. Aksu, how the fuck this shit work? Mä teen sun joku jutun, me hakkaa puuta. Mä annan hakkaa puuta. Tuolla on kirves. Forest X. Mä nappaan. Ei, älä sitä, ei, se on vittu hyvä. Tää on Lauren lootit, haluatko pöllitä? Ei. Totta vittu sauta. Ei saa. Mitä shit, man? Lauri tullut pelaamaan. Se meni nukkuja. Ei, mä voisin tekin, että sä vaan mä voisin kävellä vartin, että sä kotiin vielä vähän alkaa killu siitä, että sä haluat pelaa. Vlogaa se paska. Niinku mennään Discordiin ja sit kuvaa se vittun paska. Äijä. Mitäs Lauri joku muija siellä? Aksa mulla on puuta. Mä en osaa kuvitella Laurin niinku puhuvan. Getting easy with it. Eikö sulla oo? Mä annan se just. Se meni paskaksi. Meni jo. Paljon sulla? Jotain 60 ja 8. God damn. Ei kun Venä, ei mulla on niinku 108. Sä oot hyvä orja. God damn. I'm gonna beat that wood, man. I'm coming, little bro. Sä oot vähän eri äänessä minun. Sä oot vähän eri äänessä minun. Sano. Be oiled up, little bro. Mä lähden ihan vittun kauas. Kuka tänne? Mulla on yhä ainakin nyt health charm. Tää equippas. Hei, mikä vittu toi on? Mikä? Tämmönen joku jätti. Joo, juokse vittu se pasko, juokse nopea. Mä menen haastaa. Joo, se on kunnon mobi. Semmonen vihreät silmät, sylkee jotain räkäklimppejä, mä tiedän. Onko se semmonen pikku pallo vai semmonen ihan vittumainen? No iso. Joo, hyi helvetti! Mistä tappelet ei me tappelet se vittu tappelet, hyi vittu, mä niin, sitä mäkin. Tää on ihan easy. Mun loppuu arrovit ihan just. Tää on vittu lovi. Tää on paska tää ei. Tää ei oo se hyvä. Mä näette Lauri käy kyllä sininen. Mun loppuu arrovit. Mä menen beittaa. Okei, mä kuolin. Tääks ultimate skividi tähän säikään? No jaat Mutustormis, mä koitan just etsiä sitä tässä. Mutuskini on vähän niinku fanum, mut kultainen. Niin, Otto, koska sä voitat Mutu? Eikö sun pitänyt olla joku hyvä pelaamaan? Venä mä fanum täksää oteen. Fanum täksää. Ole vittu hiljaa. Mä syön. Ei huono tässä. Hikkari, that's what I say. That's what I like. Okay, we ready for the bullshit?
Mut se on over sulle next roundi. Legit. No mercy, vittu, vittu, nussis elävältä. Ilman kumia. Raaka. Ilman mitään vittu kosteutta. Turpa kiinnostaa. Se on itse asiassa aika hyvä asia, ettei sua kiinnosta. Therefore. En oo rasista. Come here, Buddha! Please! Give me the booty, oh boy. I like that booty. I like that big little boy booty. Lil boy? Mä oon young boy. Oh, you like dick? Oh, hell no! Mä en vittu näe mitään. Oh my god, oh my god. Älä vittu tee tulla. Oh Se my ei god, pääse bro, sinne. money quirky man, money vittu mulla näitä. Money quirky man, se on mun oh my god. Toi on oikeesti syöpää. Toi on niinku paras sanonta ikinä. 66! 66! Tosta vittu! Toi on vittu ohjaajakin. Mä oon tänään nukkunut tosi pitkään, ei väsytä vielä. Mä tuun... Ihan sekunti mulla on Fortnite kesken. Äijä täyttää 17 ensi vuonna. Niin jo mitään, jatka, sano jo mitään. Legit jo mitään. Mennä sekoon alla. Kertoa. Onks tämä kohta? Turva kiinni tuora. Onks tämä kohta? Mulla on legit brain. Kerro mulle. Sano mitä se oli asiaa. Siis mä en äly mitä vittu hauskaa siinä on. En mäkään. selittää? Gaming vaan gamein. Niin sitä just, miksi haluat, että se unohtaa game? Koska sen pitää saada se statsit upattu uudestaan. Turpa kiinni, sä puhuu vittu ristit sä. Sä oot ihan oikein! Sä et ikinä samaa toista! Vitu paattia! Tätä ristin tekniikkaa! No haluat sä olla joku vitun loser, kellä ei oo mitään vittu frendejä tai sosiaalista vai tappaa itse? Häh? Niin tää nyt liittyy. Oh my days! Onks toi niinku Oh tämänhetkinen tilanne? Days, ei! Sä just kysyit, miksi mun pitää saada mun statsit uudestaan, jos mulla ei oo statseja? Häh? Unohda, Mitä vittu sä selität? Jos, kuuntele, ei, mutu, sä kuuntele. Okei, selitä Sä ihan kuuntelet. Mitä sä itse. selität? Jos, mun teoria, sä kuolet, sä synnyt uudestaan, sulla on kaikki sun statsit resetattu. Sun teoria. Kuuntele nyt vittu, sä oot hiljaa, sä et liittää mitenkään. Anyways, Miksi ne pitää resettaa nyt? koska ei ne pidä, mut sit jos sä vittu kuolet ja synnyt uudestaan, sit sä vittu resettaa, ne resettaa automaattisesti. Oh my god, selität. Vittu tää jätkä on. Tää äijä puhuu my niinku se god, olisi keksinyt joku evoluutioteorian tai Se on mun visio tälle yhteiskunnalle. Tälle yhteiskunnalle! Mitä jokerin tekeri on? Sit kun Tälle kaikki on yhteiskunnalle, tää on mun ideologia tälle yhteiskunnalle, että mä pärjäisin ja pääsin eteenpäin, Ei, vittu kuuntele. oppima lukikaa pois. Mulla on mun vittu Eren Jäger moment nyt, okei? Siis Mitä me... Äijä mitä? Ketä just hyppäs alas ja kuoli? Äijä... Samalla sekunnilla kun sä sanoit, että ne oliks tää nyt mutu, niin hyppäs alas, kun oli shocking Kuuntele. information. sit kun jengi menee liian tyhmäks, Skibidi ohio Ritz ETC, mä teen sellaisen vittumaisen massamurhan, ja mä oon ainoa, ketä joutuu kantaa sitä taakkaa. Ja Skibidi toinen ohio. Kuuntele, Mä en tiedä vielä mitä, mä teen se jotenkin. Kaikki kuolee, koska mä tapan ja sit, tiiäks, kun kaikki kuolee, niin kaikki resettaa niitten muistit, niitten statsit, niitten kaikki. Ja sit mä oon kuuntele, mä oon ainoa, ketä joutuu kantamaan Skibidi toinen Ritz ohio panuntaakseni erän taakkaa. Ja sit mä jossain kohtaa, jos mä menen liian tylsää, mä menen presidentiksi. Tai mä haluan presidentti. Jos mulla tulee tylsää, mä rupeen opettaa Skibidi Fanumtaks toidet Ritz JNT kouluissa. Ja sit mä teen sen kaikki uudestaan. Ei oo edes poika, kuole poika! Mä voitan tän. Oi vittu! Vittu ne!